No niin, viimeinen päivä ja viimeinen menetelmä. Mennään katsoa, että mitä noi tytöt tuolla tekee. Let's go. No niin, tässä nämä tytöt sit pelaa Uunaa. No mikäs ihmeen menetelmä tää sit mukaan? No, mä menen kohta pelaan niiden kaa tohon. Sitten me voidaan jutella jostain jutuista, mitä tytöt nyt ikinä haluaa jutellakaan. Niiden elämästä. Jostain ongelmista, mitä niillä voi olla. Se tekee siitä sit menetelmä. Luodaan joku sellainen hetki, että tytöllä on turvallinen olo puhua niiden asioista. Ja annetaan aikaa. Voidaan puhua vaikka, en mä tiedä, kissoista. Ihan mistä vaan. Että tääkin on menetelmä. Miettikää sitä. No niin, hyvä. Voitte lopettaa pelaamisen. Purkissa vihdoinkin tää. Katsotaan. Mitä me nyt saatiin sitä? Mut, miksi täällä ei ole näitä aikaisempia klippejä ollenkaan? Ei vai? Kuka tähän on koskenut? Älä nyt sano, että niitä ei oo siellä. Täällä ei ole mitään klippejä. En mä mun mielestä mitään. No me en oo ainakaan koskenut mihinkään. No en minäkään, mä tän kuvasin. No se on ollut sulla koko ajan se pädi ja sit Aino kattoi sitä äsken. No mä vähän yritin jotain. Mitä sä muokata yritit? sitä yhtä pisintä pätkää. No kuin sä nyt sellaista oot mennyt yrittämään tässä niinku yhtäkkiä? Sori, en mä nyt tarkoittanut. Aino, nyt. Oi, Aino! Nyt takas sieltä! Se on nyt loppu. Se on nyt loppu, Aino. Kärsi! Meidän videoklipit meni siinä. Siitä Tunnis. sait! Tunne se. Joko mä rangaistukseni kärsinyt sitten?